Sen tietää kaikki sama hankinnat tehneet. Ainut oikein moppo valinta on manki tai PV. Ikää enemmän kuin muutama vuosissa, mutta turha tuulata puodissa. Ostaa jotain uutta ja muovista nää. Massa alla panna Suzuki pevetti, jotkut dissas. Ei ne tiedä mitä ne menetti, mulla on tankissa musta mattapinta ja mun vaatteet dunkkaa. 200 hilta kesällä tai lumipyryssä. Suuni on hymyssä, Tehari ja 60 kuutio pytyssä. Ja massa varmasti Jyväskylillä nähtiin. Teho putkesta kyllä jyrinää lähti niin, et pikkulapset piiloutu mutsien taakse. Kytät rullas ohi, kuumotti et tunnistetaanko se liian iso masina. Pojat rikko lakia, mut Mikko soitti silloin aina infot missä on ratsia. Sen takia ei tullut sakkoja tai sanktioita, mut joiltain kuuli hullui pakko matkatarinoita. Damn, piti olla aina valmiina, vaik oikeesti mä halusin varaida ja chillaa. Aika usein en pykenny edes ajamaan. Taas PV hajalla ja pajalla piti jo melkein majailla. Myyjä kusetti kyllä kunnolla, pieni mittari lukema ja on muutenkin hyväs kunnossa. Näyttävä mut täys rämä ja kaupan päälle myyjä soitti mulle perään. Rupes nauraa ääneen, et onneksi jonkun noin vajaa äijän sai ostaajaks. Jep, mopo aja päivä ja korjaa 2. Vaikka pari kertaa PV leipo kiinni. Vaikka mopo, auto, kerma, perse, playmobiili tai skootteri. Edelleenkin lälläri pyörä. Koulun pihas kekke jengi rällätti yöllä. Paskarinkin kaahas ja klippi maahan. Ja kaikki halus pimppiä saahan, mut meillä oli finnin naamat. Maassa liimasta rasaria peussi. Tyttä reinas kiinalaisel mankilla, jalat maassa keuli. Painohana aina maks määrä, banane kekes millä vaan pihan päästä päähän vaikka 2 päällä. Ei ollut huolta tai ongelmaa. Olo onnekas onneksa, elä mopo jonneena koto korvessa missä massia femma. Meinas että pari päivää riittää tankissa bensa ja me vedettiin rasvalettit jakaukseen. Mopot käyntiin ja ratsastettiin vapauteen. Ne landeks aina dissaa kun en oo käynyt kaivan rissaa. Mut mitä sä sit tiiät mikä on raidaamista? Hessa teinit hengas teissil tai penkeillä kampis. Ei oo varmaan ikin nähnyt PV tai manki.